Mutta jos puhutaan ihan tästä Turun Sanomien jutusta, niin se oli otsikoitu sillä tavalla ainakin netissä, että perussuomalainen eduskunta-avustaja ehdottaa ulkomaalaisille hihamerkkejä. Kysyisin, että antaako se teidän mielestänne totuudenmukaisen ja oikean kuvan tämän kirjoituksen tyylilaista ja sisällöstä? Kun siitähän tuli valtavalle määrälle suomalaisia sellainen mielikuva, että perussuomalaisten eduskuntavista vakavissaan tämmöistä ehdottaa. Joo, Kari, vastaa tähän. Mä olisin myös kysynyt tästä, että miksi teillä on otsikossa ehdottaa eikä vitsaile esimerkiksi? Tai no, en mä usko, että se asia siitä muuttuu. Siinä tekstissä selvästi niin kuin ehdotaan, niin kuin mä sanoin, tekstissä puhutaan myös siitä, että se oli makaberi ajatusleikki. Että ei tällaisilla asioilla yksinkertaisesti voi leikkiä. Mun mielestä tämä on niin ehdoton tämä. Mutta otsikko on yleensä se, mikä kuitenkin niin kuin muut poimii sen, sitä klikataan ja niin edelleen. Otsikolla on hirveän suuri valta, niin täälläkin sanotaan nyt studiossa, vieraat sanoo, että se oli harhaan johtava. Oot sä valmis niin kuin myöntämään sen? En missään tapauksessa. Mun mielestä tämä on edelleen asia, millä ei tässä ole niin kuin montaa totuutta. Tässä on yksi totuus asia, että tällaisista asioista ei vaan voi vitsailla. No meillä on... jos puhutaan nyt, että on paisunut tämä asia, sitä mä halusin niin kuin ehkä myös heittää tähän niin kuin väliin, että mehän teimme sitten siitä siis verkkosähkeen ja sitten seuraavana päivänä sanomalehteen, siis painettuun sanomalehteen, uutinen, joka ei suinkaan ollut lehden pääjuttu, ei edes etusivujuttu, se oli sivun alareunassa oleva juttu ja sitten sen jälkeenhän tämä paisuttelu on alkanut. Sitten mä vähän kysyisin ehkä siihenkin, että jos tämä nyt oli tällainen vitsi, niin miksi tähän näin hirveän vakavasti sit suhtaudutaan tähän meidän kirjoitukseen? Et kukaanhan ei ole hetkeäkään niin kuin tavallaan vitsillä vastannut tähän meidän. Hyvä pointti, Kari. Täällä on Juhanalla vielä yksi kysymys. Se, että siihen kirjoitukseen suhtaudutaan vakavasti eikä vitsillä, johtuu varmaan siitä, että se kirjoitus harhaanjohtavasti antaa ymmärtää, että tässä oli vakavamielinen ehdotus eikä pakina. Mikä kirjoitus tässä? Mistä kirjoituksesta puhut? Siis tästä Helenan blogitekstistä, josta kaikki lähti, niin tavallaan, että se... Ja jos te olette siellä Turun Sanomissa olleet sitä mieltä, että on aihe, josta ei sovi vitsailla, niin silloin siitä olisi voinut kirjoittaa Turun Sanomiin semmoisen jutun, että Helena Eronen vitsailee ja se on mautonta. Mutta nyt tämä juttuhan ei ollut näin, vaan tässä jutussa annettiin väärä kuva. Kirjoittajasta mun mielestä on vakava asia, koska tästä sitten lähti ihan tyhjänpäiväinen kohu liikkeelle. Turun Sanomat teki huonoa journalismia. Itse asiassa mä oon tossa... Annetaan Alin sanoa tässä pari juttua tähän väliin. Mä oon siinä mielessä tossa niinku vähän sun kanssa, Juhana, eri mieltä siitä, että se otsikko olisi jollain tavalla ollut harhaanjohtava, koska sehän ei ollut harhaanjohtava. Sehän oli poiminta siitä tekstistä. Ei suoranainen sitaatti, mutta se oli poiminta siitä tekstin ytimestä. Eikö ollut? Joo, mutta sehän oli niin. Ja nyt... Tämä keskustelu, mitä niin esimerkiksi tässä nyt käydään, onkin nimenomaan, siis minä koen sen sillä tavalla, että yritetään vaan syytää vastuuta toinen toisillemme. Eli samaan aikaan, kun Helena on kirjoittanut tämän, niin tämän kuuleman perusteella, Helena, sä et ole valmis ottamaan sitä vastuuta siitä, että sä oot kirjoituksellasi aiheuttanut tällaisen asian. Ei se ole Turun Sanomien niin kuin vastuulla. Tosin Turun Sanomille sellainen viesti, että mitä toiminta on oikeasti. Monelle suomalaiselle syntyi sellainen virheellinen käsitys tästä mainitusta blogitekstistä, että siinä kirjoittaja on vakavissaan ehdottanut hihamerkkejä ulkomaalaisille. Niin kuin mullekin tämä tuli vastaan muutamilta ystäviltä, että heillä oli tämmöinen virheellinen käsitys syntynyt sen Turun Sanomien jutun perusteella. Niin otatteko te siitä silloin vastuuta, että se on ollut huonosti tehty juttu, jos on ollut omia luomaan tämmöistä väärää kuvaa ihmisten mielissä? Me tietenkin vastataan omasta sisällöstä ja toivotaan suomalaisille hyvää medialukutaitoa. Joo, mä haluaisin vielä tästä hiukan jatkaa. Että mun mielestä jos ajatellaan, että tässä on niin yksi puheenvuoro vielä, että on viestin lähettäjä ja sitten on media siinä välissä, joka tekee ne jutut, ja sitten on ne tavalliset ihmiset, jotka lukee niitä juttuja, niin kyllä mun mielestä se vastuu on siinä sillä keskimmäisellä palikalla. Eli toimittajille maksetaan palkkaa siitä, että he välittävät totuudenmukaista tietoa, nimenomaan korjaavat harhakäsityksiä, jos semmoisia tulee, eikä aktiivisesti luo semmoisia ihmisissä. Että kyllä mun mielestä on ihan selkeä mä oon itse asiassa tuossa sun kanssa eri mieltä. Joka ikinen asia, mikä tulee minun suustani, on minun vastuullani. Se, mitä joku media siitä päättää kertoa ja muuta, niin se on minun viestini heikkoutta, jos he ymmärtävät sen jollain tavalla väärin. Eli minä olen tehnyt sen virheen. Ei se ole median tehtävä lähteä puimaan sitä. Heidän tehtävä on objektiivisesti vaan katsoa se, objektiivisesti vaan katsoa sitä ja raportoida se niin kuin se on. Ja kuten sanoin, siis Turun Sanomissa se otsikko, sinun mielestä se on harhaanjohtava, minun mielestäni se on poiminta siitä niin kuin itse sisällöstä, ja se tarkoittaa sitä, että Helena Erosen viesti ei vaan ollut tarpeeksi selkeä. Selvä.